Joo, katsotaas nyt sitten, miten mä tässä pärjään, kun tää meni viimeksi vähän hankalaksi. Mä tähän alkuun jo yritän, että mä unohdan, niin pitää sanoa, että tää saattaa jäädä hieman tauolle tässä joulun alla. Painosanalla saattaa, se riippuu vähän siitä, kuinka paljon mä pelaan tänään. Koska mä oon kuitenkin joulun poissa kotoa, niin mä en vois silloin nauhoittaa. Se vähän riippuu siitä. Ah fuck, miksi on aina tossa tilassa? Älä nyt toi yksi aina ehtii tulla tuolta ennen kuin mä saan tapettua noin vitun mekit. Tai supersoldaatit, mitä noi on. Noi granaatit ei tee paskaakaan, damakee. Paitsi muhun tietenkin. Älä sinä nyt, saatana! Ei! En halua! Ei näin! Granaatit tekis niinku enemmän kuin edes ykkösen damagea, niin niille tekisikin jotain. Ei mulla ole tarpeeksi tehokkaita aseita tähän. Se varmaan mua nää. Toi oli stealttitappo. Nani? Okei. Tää oli uutta. Juu, paskaa valuu. Mä en vaihtanut sen moodia, mä en luvan tajunnut vai mitä vittua. Vai onko se joku pikanäppäin?
En tiedä. Ei harmainta aavistustakaan, että mitä vittua tossa just äsken tapahtui. En mä sua halua. Armorit mä voisin ottaa. Dodiin. Aletaan olla vissiin kohta valmiita hyppelemään eteenpäin. Antakohan tää peli mulle vaan armoa tossa vai niinku onks toi, voiks tota laaserasetta oikeesti käyttää stealttiaseena? En ymmärrä. Terve! Welcome back to Berlin, Blaskovic. I'll make sure Logan leaves as our helicopter. Maybe you can do something about this Nazi problems here. Try not to get Fergus killed, please. He's out of ammo and essentially defenseless. Itse kun toi armori olis muuten noin OP2-koses. Granaatissa on, ei ole niinku yhtään blast, niinku siis... Jos mä heitän vittu lumipallo, niin siitä tulee isommalle alueelle damage. Mä, mikä vittu näiden granaattien pointti on, kun ei tee vittu mitään. Paskin ase koko pelissä. Käsikranaatti. Enää ei sit tee vittu mitään. Niin. Musta tuntuu, että nää normiaseet ei tätä suuntaa damagea. Ferguksen pää on. Toistaiseksi surullisin kuolema koko pelissä.
se menee ex-natsille. Mikäs siinä? Ei, mutta se ihmisiähän nekin on oikeastaan. Varsinkin kun hän on ex-natsi. It's agony to dream like this. Wake up to reality. Sometimes, truly, it's good to remember what you're fighting for. Ei siis silleen, että mä yrittäisin olla silleen, että... It's tame. From what we know of Death's Head's compound, prisoners are kept on the lower levels, close to the experimental labs. Our timing needs to be perfect. We have the nuclear decryption keys now. Come in deep. Surface real close to the compound. You fucking pulverize the outer wall with a cannon. Get inside the compound fast as you can. They'll be returning fire, so we'll need to dive again before the U-boat gets gubbed up, after which we'll pull back to a safe distance. When you're inside, get down to the lower levels. Free the prisoners. We send in a helicopter. Once everyone is safely in the air, we prime the nuclear warheads, fire the atomic bombs, level the whole site. It will Benno. No more Death's Head. Be safe out there. Don't fuck this up, you magnificent cunt. Make sauce. Niin siis. Kuten olin sanomassa, niin mä en niin yritä sanoa siis sitä, että niin nyt sitä, että hei kaikki natsit, kun nekin on niin ihmisiä, niille saa olla vihollisia. En mä sitä niin meinaa silleen. Meinaa vaan, että pitää kumminkin muistaa myös se, että niin kaikki saksalaiset ei ollut natseja. Ja ne, jotka myös oli natseja, niin ei kaikki niin kuin ollut samaa mieltä niin kuin kaikista asioista. Et jotkut niistä saattoi tajuta justiin kanssa ennen mitään myöhemmin, että joo, että se mitä ne tekee on väärin. Mun mielestä sitä ei myöskään pitäisi unohtaa. Mutta et jo tosiaan ne niinku kaikkein ne niinku oikein on natsit, jotka ei niinku katunut tekojaan ollenkaan. Ne on siis ihan hirviöitä. Tosiaan, että kaikille saksalaisille tohon maailman aikaan sotilaalle ja tämmöiselle ei mun mielestä pitäisi olla niinku... Tai niitä ei pitäisi automaattisesti pitää hirviöitä. Siinä on myös tosiaan se, että kaikilla ei ollut mahdollisuutta niin kun, muuta kuin niin kun olla osa tätä. En mä tiedä, miksi mä yritän edes puhua tästä näitä. Musta tuntuu, että vaan häviämästä keskustelun porukkaa nyt silleen, joo, sä oot nyt natsi, saatana. Pelkää. Ei, mutta siis tosiaan... Mun mielestä toi oli aika surullinen kuolema. Mä en edes muista, mikä sun hahmon nimi oli, jos totta puhutaan, mut... Silti. Tää taisi olla... viimeinen mission, jos mä oon ihan väärässä. Ei, mutta tosiaan tuli kato vaan mieleen tosta se... Mä muistan, miten se sanonta menee Skyrimissa. Mut se meni jotakuinkin niinkun... Että onko se parempi niinkun... olla syntynyt niinku hyvikseks vai niinkun... kukistaa sun niinkun ns. Paha luonne.
toi tyyppihän sanoi, että se oli natsi ja se oli niin kuin ylpeä siitä. Silti se auttoi meitä. Se silti tajus sen, että niin ei. Blasko tulla kiinni. Ehkä mä en yritä filosofioida, se ei oo mun alaa. Mä en oo hyvä siinä. Miten sen jalat me... Ei sillä ole mitään merkitystä. Jos mä pääsen tän pelin tänään läpi, niin tosiaan... voi olla, että sit tulee tosiaan joulutauko aika herkki. Melko on lailla väkisin. Todennäköisesti riippuu jo pitkään tästä tulee, että meneekö tää joulun yli. Nää videot jos menee, niin sitten ei välttämättä. Jos tää on joku... 2-3 jaksoa, niin voi olla, että tulee. Koska mä en ennen joulua ehdi aloittaa pelaamaan Oldmania. Jonka mä ajattelin, että mä pelaan Old Bloodin. Vaikka se on prequel periaatteessa, mutta pelaan sen silti tän jälkeen. Koska se on julkaistu tän jälkeen. Ja... sit sen jälkeen vasta... ei toi kai ees kuollut tohon granaattiin. Tosiaan vasta sen jälkeen mä pelaan sit sen New Colossuksen. Ja sit jossain vaiheessa, en tiedä haluuks mä heti tähän niinku perään sitä tehdä, mut jossain vaiheessa mä ajattelin pelata myös tuon Return to Castle Wolfenstein. Mut se, että milloin, niin se jää sit nähtäväksi. Eikö tänne helttia tai armoria tai mitään? Armoria joo, mut heltti ois kans aika navia. Well, shite. Tai saksalaisittain scheisse. Mun lausuminen voi olla vähän off-motional. Mä opiskelin yhden lukukauden, tai siis yhden jakson, mikä se nyt on, ammattikoulussa. Saksaa. Ei oo vaan jäänyt ihan älyttömästi mieleen. Tosin myönnettäkään, että scheisse on semmonen, mitä siellä ei opetettu. Pitkälle mä oon loppujen lopuksi päässyt sille, että mä oon aika vähän omasta mielestäni käyttänyt tuolvia daamista. Riippuu vähän tietenkin tilanteista. Tässä näkee se, että kuinka huono mä oon FPS-peleissä. Se on vähän se, että... mä oon ehkä liian aggressiivinen välillä. Tietenkin joissain peleissä mä en oo tarpeeksi aggressiivinen. Olin näkyvinä ne healtti-ikonin kuvakkeja, mitä vittua. Se on varmaan se on kai osittain se, että kun mä oon tottunut pelaamaan pelejä enemmän, tiedäkö, normaalilla tai hardilla periaatteessa. Vaikka tässä se on eri nimellä, koska id Software tykkää noista... tosin tää ei oo idin tekemä, tää oli Machine Games. Tosi idiltähän se on peräisin se, että niin vaikeusasteilla on eri nimet ollut silloin Wolfenstein 3D-aikoihin ja sitten oli Doomissa.